Minulle tuli testattavaksi tällainen Irvin Evo Universal saha, millä pitäisi pystyä sahaamaan melkein mitä vaan. Tässä on aika tiheä hammastus ja tämmöinen futuristinen muotoilu, että ainakin itse jos kaupassa olisi, niin varmaan olisi jäänyt kaupan hyllylle vielä, mutta kokeillaanpa, miten se toimii. Nettisivulla luki, että tällä sahaisi 29% nopeammin, mutta en tiedä, että ei vertailukohta, että oliko tuo nopeampi. Sitten tässä on tietysti yksinkertainen suorakulma tuossa kahlossa ja sitten jos 45 asteen kulma, mutta se nyt on vähän ehkä pienehkö. Ja toi, että tuo suorakulma ei lähde ihan tuosta suoraan kahvan vierestä, niin toi viiva jää aika kauas tuosta laudan päästä, että pitää ehkä sitten vielä jatkaa sitä. Että kokeillaanpa vielä toistamiseen, tuo ei ollut kovin suora tuo ensimmäinen. Sahassa on aika tiheä ja kapea hammastus, tai paljon harjaa. Katsotaan, että tulee aika kapea tuosta sahausurasta, että se on ihan 1,5 millimetriä. Että ainakin kapeisiin ja tarkkoihin sahauksiin tämä on varmaan ihan pätevä peli. Ja noin sahan terä, niin siinä on kova metallipaloja, niin ne aika, ei tarvi itse erottaa. Tuntuu ehkä vähän hassusti painotetulta tämä saha tämän omituisen muotoilun vuoksi, mutta kyllä tämä varmaan ihan pätevä saha on. Niin, sahan käyttöohjeessahan tosiaan sanotaan, että pitäisi suojalaseja ja hanskoja käyttää ja laitetaan suojalasetkin sitten vielä. Ja sahalla pitäisi tosiaan pystyä eri materiaaleja sahaamaan, lastulevyä, MDF:ää, puuta, kertopuuta, pitkittäissahausta ja poikittaissahausta ja kokeilla sitten, onko se sahaus erilaista lastulevyllä. Ja ihan ensimmäisenä tässä huomataan, että tämä ongelma tämän suorakulman kanssa, kun jos käytetään tätä pitkää sivua, niin se jää 4-5 senttiä tuosta levyreunasta ja sitten lyhyttä sivua, niin sitten me ei saada kuin 10 sentin viiva. Ja itse asiassa näköjään, jos me verrataan näitä viivoja, niin nämä ei kyllä ole edes ihan täysin samansuuntaiset, mutta annetaan se anteeksi. Thank you.
sielläkin on siiski, mutta sahaja on kyllä niin saanut sahata yhtään suoraan. Kokonaan sitten vielä toi MDF-levy. Tää nyt on tämmönen yksinkertainen kova levy. Miten meiltä sen sahaminen onnistuu? Ei paljon revi. Ihan ok saha, kun oppii sahaa.